Joo, mulla on ilo ja suuri huojennus saada julkaista tänään tosiaan RAI Verkkokoulu. Sitä on työstetty tässä nyt ihan urakoimalla, jotta me saatiin se tänään julkistettua. Ja sitä on mainostettu jo vähän aikaisemminkin ja odotettu vähän puolin ja toisin. Ja tänään tosiaan voin ylpeänä esittää, että RAI Verkkokoulu on julkaistu. Ja se on tosiaan tuolla verkkokoulut.thl.fi-sivustolla saatavissa. Se on kaikkien vapaasti käytettävissä, eli ei tarvitse olla RAI-käyttäjäorganisaatio, vaan ihan kuka vaan voi tuonne mennä. Se ei maksa mitään, sinne ei tarvitse erikseen kirjautua, vaan siellä voi heti vaan ruveta opiskelemaan. Tämä verkkokoulu on tämmöinen kaksiosainen siellä, tai kaksi jaksoa. Siellä on ihan käytön perusteita ja sitten opetellaan ihan tuota arviointia. Ja tavoitteena meillä olisi laajentaa tätä vähän jatkossa lisää, mutta kunhan nyt ensin pääsette näidenkin kanssa käyntiin. Ja tämä tulee korvaamaan muun muassa meidän aikaisemmin järjestämät tämmöiset perusarviointikoulutukset, mitä ollaan tehty. Ja tänne tosiaan vaan sitten lähdetään katsomaan. Mä vielä ihan nopeasti näytän täältä, että mitkä on nämä sisällöt. Eli täällä on tämmöisiä, näissä jaksoissa on eri mittaisia osia, ja nämä on tarkoitus tuolta järjestyksessä sitten käydä läpi. Siellä on ohjeelliset ajat, mikä sinne menee suurin piirtein siinä tekemisessä. Se vähän riippuu sitten, kuinka paljon siihen panostaa. Ja sitten siellä molempien jaksojen lopussa on tosiaan se lopputentti, josta sitten kun sen on riittävin oikein vastauksin suorittanut, niin sieltä saa ihan nimellä tulostettua sitten tentin. Eli voitte vaikka organisaatiossa ottaa sitten, että voi esimiehet siellä tarkkailla, että kuka on sitä tehnyt. Ne kertyy teille itselle, että me ei niitä kerätä sillä tavalla. Meille ei tule tästä mitään dataa, että kuka sitä on tehnyt, mutta voitte todistuksen perusteella sitten itse vähän, jos haluatte, niin pitää kirjaa. Mutta nyt tosiaan, niin tämä on ihan tästä päivästä lähtien käytössä tuolla sivulla, ja tämä toimii sekä ihan tuossa tietokoneen näytöllä, mutta myös mobiililaitteissa, tabletilla ja kännykässä. Valitan, että tekniikka hieman ontuu tuossa kännykkäversiossa, että vähän meillä on vielä fiksattavaa siellä, jos teillä on erilaisia puhelimia, mutta niistä voitte sitten antaa myös palautetta, että jos se ei oikein vielä toimi. Tekniikan maailma on ihmeellistä ja tämä digitalisaatio. Mutta tämän enempää en tästä, mutta käykää tutustumassa.